Moi, täällä on Marsufan Satanen. Ja tänään tämä olisi vähän niinku tämmösen video. Olen itse asiassa saanut yhden tilaajan, joka ei ole Paisti 1 MC80 tai MC80. MC80 ja Paisti on mun ja mun kaverin accountti. Ja MC80 on mun kaverin accountti. Tai no, ei se nyt enää mun kaveri ole. Ja me ollaan tehty sen kanssa multiplayeria. Sitä ei enää tulee. Tai sitä ehkä tulee, mutta sitä ei tule pitkään aikaa. Mä oon siis kyllä semmosissa riidoissa. Ja no silleen. Että kiitos kaikille, jotka olette jaksaneet katsoa videoitani. Kiitän kaikkia todella paljon. Tämä liittyy vähän niinku, joku oli lähettänyt kommentin, että voitte tehdä spessun mun vuoksi, kun mä oon sun eka tilaaja. Tai joku muu kuin se. Mä ostan se, että mä en oo vastannut sulle, mut mä oon kyllä miettinyt, minkälaista spessua mä tekisin. Mut siis tämähän nyt se on. Tulee myös semmonen auton alusta Skyblock. Tai teen siihen niinku semmosen pikkualun. Tää vähän erilaisella tyylillä pelaa. Joo ja kuitenkin. Niin kuitenkin. Voin tekee kaikkea trampalle, pomppimisvideoita ja kaikkea semmoista random videoita. Jos te vaan haluatte. Tossa on niin hieno puu. En oo siis niinku hienompaa nähnytkään. Kattokaa. No mut oikeesti järjettömät kiitokset tilaajalleni ja silleen. Joo. Ja järjettömät kiitokset kaikille katsojille. En ole varma, mutta minä laskeskelin, että on tullut 100 katsomistakin. 100 näyttökertaa siis. Tämä käyttäjä on ollut YouTubessa noin pari kuukautta, noin kuukauden. Ja tässä on jo 100 näyttökertaa, minussa on paljon ja yksi joku munkin pelaaja. Ja sitten minä menen no ja siinä se oli. Niin. Järkyttävät kiitokset vielä. Ja sellaista. Jos laitatte linkkejä custom mapeista, rupean latailemaan. Kylläkin. Ja semmoista. Että se on tältä kertaa melkeinpä morjens, mutta vielä kiitän. Järkyttävät kiitokset kaikille, jotka ovat jaksaneet katsoa videoitani. 100 näyttökertaa. Wow. Jos mä aloin nyt oikein lasken. Ja mulla on joku 10 videoa, jokaisessa on melkeinpä 10 katsojaa. Yhdessä on jopa 30 katsojaa, mä oon siitä tyytyväinen. Joo, mutta tämä kohdistuu katsojille ja tilaajalle. Kiitos tilaaja. En muista nimeäsi. Tulen jossain kohtaa kuitenkin mainitsemassa. Mutta minä olen Marsufan Satanen. Ja muistakaa tilata, tykätä
ja kommentoida. Se on tältä kertaa morjens!